Hyvät Vuokko ja Paavo, hyvät ystävät, ensinnäkin minulle tämä lämmittelijän tehtävä ei ole kovin tuttu, mutta ainakin toi intro oli hyvä, että kiitoksia vaan kaunista sanoista, Paula. Kun olen tunnetusti helsinkiläinen ja edustan talouselämää, on yleensä kaikilla minulle mielessään yksi sopiva presidenttiehdokas. Ja samoin saattaa yksi nimi nousta mieleen, kun kerron, että loppujen lopuksi ympäristötyö on minulle tärkein kriteeri presidenttiä valittaessa. Tämä presidenttiehdokas on tietenkin Paavo Väyrynen. Nykyään tavataan arvioida presidentin edustavuutta ja olemuksen valtionmiesmäisyyttä ennen tärkeämpiä kykyjä. Ja joku aina jaksaa muistuttaa Paavosta ehkä hieman hankalana luonteena. Mutta mitenköhän tämän kanssa nyt oikein on, jos me ajattelemme aiempia hyviä presidenttejä. Paasikivi oli erittäin vaikea luonne raivokohtauksineen. Kekkonen oli turhankin teräväkielinen. Koivisto pitkävihainen ja istuva presidentti, en nyt lähdekään häntä tässä suhteessa arvioimaan, mutta voidaan kuitenkin sanoa, että ne hyvät presidentit ovat olleet suuria persoonallisuuksia ja teräviäkin sellaisia, ja sitä Paavo varmasti on. Suomen presidentin tärkein urakka on ulkopolitiikka. Parhaimmillaan tässä voi saavuttaa etua Suomelle ja Suomen kansalle sekä vaikuttaa maailmanlaajuisten ongelmien ratkaisemiseen. Nykyinen presidentti Tarja Halonen on tehnyt juuri näin ja ansaitsee siitä täyden tunnustuksen. Paavo Väyrysellä on loistavat edellytykset paitsi kokemuksen, myös ymmärryksen puolesta Suomen ulkopolitiikan luotsaamiseen. Ei ole aivan yksinkertaista säilyttää mielessään kirkkaana omia tavoitteita ja tehdä hyvää yhteistyötä hyvin erilaisten kumppaneiden kanssa. Tästä esimerkkinä olkoot vaikka Itämerityö, johon Paavo Väyrynen on jo ansiokkaasti osallistunut. Työn eteenpäin vieminen tarpeeksi radikaalilla tavalla on vaatinut huomattavan paljon yhteistyön sommittelua, rakentavuutta, sitkeyttä ja perinpohjaista ymmärrystä. Tämä on myös esimerkki siitä, että ulkopolitiikan sisältö on rajusti muuttunut ja vaatii kattavan kokonaisuuden hallintaa. Tärkeää on myös se, että Paavo on jo pitkään osoittanut halunsa ja kykynsä ottaa julkisen sektorin rinnalle suomalaisen yritysmaailman. Yhteisten ongelmien ratkaiseminen vaatii yksityisen sektorin osaamista. Toisaalta suomalaisen liike-elämän menestys vaatii julkisen sektorin aktiivisuutta. Ei ole ihan pieni se joukko talouselämän vaikuttajia, jotka ovat kehuneet Paavon vetämiä ministerimatkoja eri puolille maailmaa. Tämän on Paavo oivaltanut ja sen mukaan toiminut. Ja ties kuinka monessa ministerivirassa, ja sama tahti varmasti tulee jatkumaan presidenttinä. Muun muassa Suomen itsenäisyyden juhlarahasto Sitra on lähtenyt voimakkaasti ajamaan Suomen hyvinvoinnin edellytykseksi biotaloutta sekä paikallisia hajautettuja ratkaisuja. Samaan ovat päätyneet monet muutkin talous-, tiede- ja poliittisen elämän viisaat näinä energia- ja raaka-ainekriisien aikoina. Mutta eihän tässä mitään uutta ole. Molemmat asiat, biotalous ja hajautetut ratkaisut, ovat Paavo Väyrysen poliittisen vaikuttamisen lähtökohtia. Ja pitäisihän sen olla itsestäänselvyys meille helsinkiläisillekin, että koko Suomen ihmisinä ja luonnonvaroinen tulee olla kehityksessä mukana. Se on vaan kumma juttu, kun joku asian vasta oivaltanut sanoo sen ääneen, nyökytellään yleisesti viisaudelle. Mutta kun keskustan jäsen sanoo saman asian, kuitetaan se menneisyyden aluepolitiikaksi. Sama tapahtuu, kun puhutaan ruoasta. Kuka tahansa muu voi ylistää suomalaista ruokaa ja pientuotantoa, ollen näin hyvien raaka-aineiden päälle ymmärtävä ympäristöihminen. Mutta kun keskustalainen sama on samaan asian ja lisää päälle vieläkin olennaisemman kriisivarmuuden,
kuhjataan se vain veromarkkoja hukkaavaksi maataloustukien puolustukseksi. Voimme siis täydellä syyllä arvostaa ketä tahansa pitkän linjan keskustapoliitikkoa, joka on jaksanut taistella ja vääntää silloinkin, kun nämä kaikista olennaisimmat ympäristökysymykset ja luonnonvarakriisit eivät ole olleet jokaisen puolueen ja Putinkin pääpuheenaiheena. 38 vuotta sitten, siis vuonna 1974, Paavo Väyrynen kirjoitti seuraavaa. Vaikka olen luonteeltani optimisti, olen joutunut toteamaan, että rakennamme aineellista hyvinvointiamme kestämättömälle perustalle ja että samalla tuhoamme ihmisyyden ja sen kehitystarpeen edellytyksiä. Ekologisista tosiasioista tietoisen ja ihmisyyttä tajuavan ihmisen ei ole helppo elää ja vaikuttaa yhteiskunnan valtarakenteissa, joiden koko valtava voima vie kehitystä luonnon ja ihmisen kannalta kielteiseen suuntaan. Lainaus loppuu tähän. Arvojohtajuus ei ole kampanjaa varten keksittyjä näppäriä iskulauseita, teemoja tai hetki sitten oivallettuja tavoitteita. Arvojohtajuutta parhaimmillaan on todistettavan yhtenäinen ja pitkä ura, joka löytyy ehdokkaan takaa. Ne asiat, joiden puolesta ehdokas on työskennellyt koko elämänsä. Sosiaalisesti oikeudenmukainen koko Suomi sekä maailmanlaajuinen kestävä kehitys ovat olleet Paavo Väyrysen arvoina alusta saakka. En keksi parempaa taustaa Suomen seuraavalle presidentille, arvojohtajalle. Kiitos. Kiitos ja olkaa rohkeita urnilla.